Mä halusin vaan olla ihan rauhaa rakastava niin käsityöläinen ja nyt tässä meitäkin päätynyt tämmöiseksi kansankiihottajaksi, mutta sitä todellisuutta ei pääse pakoon. Tämän teoksen nimi on Juuri ja Juuri. Ja näiden teosten niin kun idea lähti juurinen kaatuneista puista. Mulla on itsellä jonkun verran metsää, jota mä mutta ennen kaikkea haluan vaalia sitä, pitää sitä pystyssä ja omana virkistyskäyttönä ja todella tärkeää mulle se metsä, mutta ympäriltä kaikki metsät on hakattu aukoksi, jonka seurauksena rajoilta on kaatunut satoja kuutioita puuta, juuri niitä metsiä, mitä mä olisin halunnut pitää pystyssä. Ja se harmitus, sanotaan, on ollut suurta ja jotenkin tämmöisten veistoksiin sai vähän kanavoitua sitä sitten ehkä. Periaatteessa tämä esittää semmoista juurakkoa jollain lailla, mutta myös tässä voi nähdä kenties miinaa tai miinoja tai parikaadeja, jotka mun mielestä molemmat on erittäin osuvia tässä ajassa, koska jos me lisätään hakkuita siinä määrin ja rakennetaan lisää sellutehtaita, niin se on tässä ilmastokriisissä ajettaisiin suoraan miinaa ja nyt on se hetki nousta parikaadeille ja pysäyttää muuttaa tämän laivan kurssi ja metsätalouden suunta. Vähintään viimeiset 10 vuotta media on täysin kritiikittä sokeasti toistellut ihan perusteettomia metsäteollisuuden hokemia. Maailman parasta metsien hoitoa, hoitamaton metsä on ilmastotappio, jopa avohakku on ekoteko. Mä oon lukenut semmoisenkin lehdestä. Siis eihän metsähoito tarkoita sitä, että se olisi parasta, jos sitä jollain keppulikonstiin saa semmoisia laskelmia, että se kuutioita tuottaisi paljon. Siihen on lukemattomia tulokulmia, merkityksiä, kulttuurisia, ekologisia, sosiaalisia. Se, että jos me ajatellaan vain jonkun sellukattilan näkökulmasta, että se on vitsi. Kaikki on tarkkaan suunniteltu. Ilmastonmuutoksen torjumisen tarpeet kohtaa puurakentamisen siellä järeissä peitteellisessä luomumetsässä, koska meidän pitää lisätä metsien hiilen sitomista ja myös maaperästä hiiltä. Jatkuvassa kasvatuksessa maaperähiilet ei karka avohakkuussa. Ja sieltä otetaan järeitä puuta, joka myös menee yleensä semmoisen käyttöön, jossa se hiili pysyy. Siitä rakennetaan pysyvämpää. Yle uutisoi, että Metsähallitus hakkaa yhä nuorempia metsiä. Nehän menee massaksi sellukattilaan. Se on sama kuin se polttaisi taivaalle. Tai sitten se vielä parhaimmillaan rahdataan Kiinaan, jossa siellä tehdään sitä vessapaperia, jolloin sen kiertoaika ei voisi olla lyhempi, että se hiili vapautuu ilmaan. Siinä on kaksi asiaa. Se, että metsiin pitää saada järeyttä, kuutioita. Sitten se, että mitä niistä puista oikeasti kannattaa tehdä. Sekä taloudellisesti että ilmastonmuutoksen kannalta, että virkistyskäytön kannalta, monikäytön kannalta. Oikeastaan avohakkuut, niistä hyötyy vaan sellukattila, eikä mikään muu. Ahaa. Mä rupesin nostaa sitä. Niin. Hyvä, kiitos. Pitää hörpätä jotain. Sommitella noin tapittoon. Mä en rupea tätä nyt hieromaan sen tarkempaa vaan, koska mulla huomenna tää sama rulinssi edessä. Tämä aarre on saatu perintönä ja meidän pitäisi se jättää tuleville sukupolville perinnöksi. Ja mitä sillä puulla tehdään? Muun muassa Finnpool, maailman suurin havusellutehdas, joka on tulossa minun naapurin Kuopioon. Heidän liikeideansa on rouhia tämä puu selluksi ja lähettää se Kiinaan, jossa sillä pyyhtään persettä. Ihanko oikeesti? Tääkö on parasta mihin pystytään? Kun me ymmärrämme, että kukaan ei ole täällä turvassa, mikään ei riitä, ei ole mitään rajaa, kaikki tulee menemään, jos suunta ei muutu. Silloin me ymmärrämme myös, että me voitetaan tämä matsi, koska häviäminen ei ole enää vaihtoehto. Kiitos.